No niin, että sillä lailla, niin joo. Ai, kuule, kaiken näköistä sitä sattuu. Mutta oletko muuten huomannut, että nykyisin nuo ihmiset näis tuppaa lähtee matkoille jouluna? Ne menee Kanarian saarille ja kotomaassa ne menee Lappiin, näis hiihtelee. Joo, niin ne tekee. Niin. Ei sen puoleen, kyllä mäkin olen ollut pari joulua Lapissa. Ai säkin? Ai niin. No ja mitä varten? No, kun se oli vähän sillä tavalla, että katos, kun mä menin aikoinani naimisiin, niin mä menin jouluviikolla. Jouluviikolla? Joo, ja häämatkalle me lähdettiin tonne Aavasaksalle. Oi hyvä luo. Joo. No tää vastaviitti vaimo sai sitten semmoisen päähänpiston, että meidän pitäisi viettää hääyö siellä, ihan siellä Haavasaksan huipulla. Oi jumalan tähden oli sekin päähänpisto. Siinä, mitä? Me tehtiin sinne laavuja ja rakovalat. Joo, rakovalkenin nuotio meinaa, juu. Ja oltiin sitten se hääyö siellä ja ihan mukavaa olikin. No, sitten 5 vuoden päästä niin me päätettiin lähteä verestään vanhoja muistoja ja matkustettiin taas jouluksi Aavasaksalle. No nyt meitillä oli jo semmonen 4 vanha pojan nöösikin. Joo. No tällä kertaahan me nyt ei tietystikään menty sinne huipulle yöksi, vaan me jäätiin sitten sinne hotelliin sinne alemmaksi. No sitten tää metin poika oli joskus multa kuullut, että me ollaan niin kuin ennenkin käyty siellä ja sitten me ollaan oltu yötä siellä ihan huipulla ja se kun rupesi nyt sitten tahtoo, että hänen pitäisi kans päästä sinne ylös, kun te olette edellisellä kerralla ollut ja hän ei silloin päässyt. Mä sanoisin, että voi hyvä lapsi, kyllähän sä siellä olet ollut, viime kerralla olit kans. Katos, kun isä vei sun ehtoolla ylös ja äiti toi sun aamulla alas. Hyvä luoja sentään. Tätä mä juuri pelkäsin, kun sä tuppaat tänne vieraille. Eikö sä nyt muista, kun mä oon sulla monta kertaa sanonut, tää on tairetta, tää on joulutairekaset, ja sä rupeat puhumaan noita karmeita juttuja. Antaa nyt sitten taiteilija itse tulla sitä taidetta, no niin. Mä kuuntelen. No mä kuunnelen, nyt sitten tulee taidetta, kun oikein viimeisen päälle. No. Onko mä muuten kertonut sulle koskaan siitä naisesta siitä, joka asuu siinä meittiä vastapäätä? Et siitä naisesta et oo kertonut. Aha, kun mä kuuleppaan kertoin sulle noin. Joo, kato. Se on semmonen jumalattoman kaunis nainen. Ja aina kun mä menin kotiin, niin se sieltä kuule vilkutteli sieltä lasista mulle. Sieltä ajattelen nää silmäripsekin räplät, niin kuin olisi kottaraisia lentänyt. Ja kaikkia tämmöisiä pieniä hepeneitä päälle, kato, ja sillä lailla. Ymmärräksää? Joo. Niin kyllä sä tiedät näin tämmöiset näin. Joo. No, kato. Tää meidän muija kuule, se on sitten jumalattoman mustasukka, niin kyllä sä sen tiedät. No. Niin vaikka mä olen juurikaan antanut sen naisen itteeni vietellään. No tässä yksi päivä, kun mä tulin kotiin, niin se alkoi kuule liiveidellä sieltä kun kottaraan, sieltä klaasista. Voi. Ai, kun tuo joulukin tulee, eikä mulla ole vielä joulukuustakaan. Ja eiks taiteilija, huomaatko mitä se sanoi? Taiteilija olisi niin kiltti, että lähtisi mun kanssani hakee joulukuusta, kun hän niin kuin ei oikein yksin uskalla mennä mettään ja sillä lailla. No juu. Minä tietysti näes herrasmiehenä, eihän minä kehrannut kieltää. Mä sanon sille, että kyllä hommat hoidetaan, mä vaan käyn tuossa kotona hakemassa ton vesuri. No, mä menin kotiin ja rupesin kyselemään näis muijalta, että missä se meitin vesuri oikein on, kun en löytänyt. Kun pitäisi mennä ton naapurin neitin kanssa vähän lähteen niin kuin tonne mettään joulukuusta hakkeen ja sillä lailla. Vaimo nääs otti heti mua kädestäkin ja lähti kuule vetää sinne makuuhuonetta kohden ja sanoi, että mennääs kuule poika hiukan tän kautta. No mä ihmettelin, että tähän aikaan päivästä makuuhuoneen kautta mennään. Mitä sä oikein meinaa? Niin vaimo sanoi, että hän vaan haluaa nääs varmistaa, ettei toi sun vesuris on liian terävä. Herran, siinä oli nyt sitten taidetta. Hei, urkuri paas pikkusen soittaen kuule tähän päälle nyt, että saadaan vähän kunnollistakin taidetta. Juu, mä olen aina sanonut kuule, että sun vaimos on viisas ihminen. No ainoa mielenhäiriö, sillä sitä just sattui, kun se meni sun kanssa naimisiin, mutta muuton on kyllä ollut, se on viisas ihminen. Joo, totta kai, ja kuule, uskollinen. Maailmasta et löydä toista niin uskollista vaimoa kuin mun vaimoni on. Jaa, miten niin? Sehän on karannutkin jo 3 kertaa. No, mutta joka kerta on tullut takaisin. Kuule, mä en tiedä, kun mulla on jouluna semmonen joku vikakato, kun mä syön kinkkua, niin mä en voi nukkua. Vai niin, sehän kummallinen. Mulla on taas ihan päinvastoin. Kun mä nukun,
niin mä en voi saada kinkkua. Ai, kuule lapsille se tää joulu onkin vasta mukavaa aikaa, kun ne saa lahjoja. Ne saa kintaita ja pipoja ja ennen kaikkea ne saa leluja. Juu, kuule nukkeja ja autoja ja leikkijunia. Tiedätkös muuton, mitä yhteistä on leikkijunalla ja naisten rinnoilla? En oo ikänä kuullutkaan. No, katos nyt kun ne molemmat on alun perin tarkoitettu lapsille, mutta isät niillä kumminkin leikkii. Kuule kesken kaiken tänne, niin pääsisikö mä sun kyydisäs takaisin täältä? No, missä sun autossa? Eikö sulla se vanha rämä vielä ole? Kun mä myin se. Ai. Kato, ei mulla sitä enää. No, mä myin se ja ajattele, mä saan sitä 5 tonnia. Älä nyt hulluja, kun ei sunkaan nyt kukaan semmoisesta vanhasta rämästä nyt 5 tonnia maksanut. Voi kuule, ja kevyesti maksokin. No, mutta eihän se edes käy. Millä konstilla sä sen oikein kauppasit? No kato, mä järjestin nää semmoiset pikkujouluarpajaiset. 500 arpaa, 10 kipale ja päävoittona auto. Ja joka arpa meni kuule kaupaksi. Jaha, no eikös siinä kukaan huomannut sitten, ettei se päävoittoauto edes toimi? Totta kai se voittaja huomasi sen oitis nää, mutta mä makson sille sen 10 takaisin. Vai ei sulla ole enää autoa sitten? No, ei siinä mitään. Kyllä mä voin sun viedä, kuule, kun mä menen nimittäin käymään tuolla vanhainkodilla nyt. Älä. Sitten, joo, mulla on vaari siellä. Mun täytyy aina ennen joulua käydä katsomassa sitä. Joo, totta kai. Juu, se on semmonen 90 äijä, mutta vielä on kuule kovassa kunnossa. Älä. On. Kyllä sillä kuule kaikki pelaa vielä. Aha, juoksee niin kuin naisten perässä, mutta ei enää muista, että mitä varten. No vähän sinne päin, juu. Mutta kuule siellä kävi sitten sillä lailla tässä joku aika sitten, että siellä kun ne pitää niistä aika hyvää huolta, niin sinne tuli joku semmonen terapeutti, mikä hän nyt sitten oli, ja rupesi kyselemään vaarilta kaiken näköisiä, merkkaili sinne paperiinsa ja kyseli tupakin poltot ja viinan juonnit ja tämmöistä. Niin. Ja rupesi kyselemään sitten vähän semmoisia niin kuin yksityisasioitakin, sanoi, että vieläkö sitä vaari noin niin kuin naisista mitään ymmärtää, että onko sitä naisten kanssa tullut oltua, niin vaari sanoi, että kyllä sitä aina silloin tällöin. Niin se kysyi, että no milloin te olette niin kuin viimeksi ollut sitten naisen kanssa, niin vaari sanoi, että no se oli siinä 1920. Vai niin, vai että niin kauan sitten. Niin tähän vaari kysäsi, että paljonko se kello nyt on? Oli kova kaveri. Oli. Rautanen vaari. Tuosta tuli vaan mieleen tuosta kellosta, kato, meillä oli kuule erinomainen seinäkello aikanaan. Se käyrän mäikytteli siellä seinällä, kato hissun kissun. Ja sitten kato, siinä oli semmoinen, se oli vaikea, kato tietää, ei tietänyt kun oma väki, mitä kello kulloinkin on. Näis, jos se löi esimerkiksi 23 kertaa, viisarit näytti näis 19, 16 numeroita, niin oma väki osasi laskea siitä, että se on 5 yli 5. Joo. Tää. No sitten kato, se yhtenä päivänä se ei käynyt ollenkaan. Se seisoo lutkutti siellä nurkassa, eikä käynyt. No isä meni aukasen saukas luukun, kato siitä kellosta, niin putos kuollut torakka siihen laattialle. Niin isä sanoi, että no ei se mikään niin ihme, että kello seisoo, kun koneenhoitaja on kuollut.